Hirvi! Hampaaton läski on maistamassa Johan Jureskoks, silliperhantilainen. No niin, teistät hampas. Onko tässä yhtään potkua? Tuoksu on vähän erikoinen. Tällaista aika paksua soosia tämä on. Sitten maistamaan. On hyvin suolista. Ei tämä kyllä hirmu tulista ole. Tämmöinen pieni hehku siellä tulee. Makukaan ei ole kyllä mitenkään hirmu häämi. Tämä ei kyllä sillä ihan mielellään syö. Mitenkin tämmöinen outo. Tämä ei ollut kyllä ihan minun juttu tämmönen silliperhantilainen. Arvosnaksi tälle en mä voi antaa kuin 1/5. Olisi ollut edes vähän enemmän potkua. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni vatturimu. Oi. Tekipäs se hypyä. Noniin, mukavat päivät. Se on. Morjes.